Viimeistään Eurooppaa ravisteleva energiakriisi on muistuttanut meitä jokaista siitä, että luonnonvaroja on rajallisesti. Ja me voidaan rajallisesti tuottaa fossiilisia polttoaineita, rakennusmateriaalia tai ruokaa. Noin puolet näistä luonnonvaroista käytetään rakennuksissa ja rakentamisessa. Ja siitä me puhutaan tänään. Minä olen Niina Aaras, Vekon johtava kiertotalousasiantuntija. Ja vieraana mulla on tänään Ulla Heinonen, EK:n vihreän kasvun johtaja. Tervetuloa. Kiitos. Ulla, sä oot keskittynyt työssäsi kehittämään kannattavaa liiketoimintaa, joka huomioi ympäröivän luonnon, ilmaston ja ihmiset. Miten ja kuka voi vaikuttaa siihen, että ihmiskunnan ylikulutuspäivä asettuisi vasta loppuvuoteen, jotta käytettyjä resursseja ei lainattaisi tulevilta sukupolvilta? Mulla on lyhyt ja ytimikäs vastaus tähän, ja se on me kaikki. Eli me kaikki olemme asukkaita, kuluttajia, ja meillä on iso rooli tietenkin tässä kokonaisuudessa. Mutta kyllä se lähtee siitä koko arvoketjusta, jos mietitään rakennettua ympäristöä, että mistä se lähtee. Me tarvitaan jotain raaka-ainetta, mistä me tehdään alun perin se niin kuin rakennusmateriaali, siis on rakennusmateriaalin tuotanto, siinä se logistiikka, sitten siinä se rakentaminen, käyttö. Ja sitten se niin kuin taas kierto, joko uudelleen niin kuin saneeraus tai uudelleen käyttö tai sitten purku. Eli jokaisessa näissä vaiheessa nämä toimijat, ketkä on vastuussa aina siitä niin kuin palasta, oli se sitten niin kuin yritys tai yhteiskunnallinen organisaatio, niin nämä kaikki on isossa merkityksessä. Ja sitten tietenkin kaikki me asukkaat kuluttajina myös. Ja isossa roolissa siinä on myös sitten rahoittajat. Eli miten me saadaan niin kuin investointeja näihin ja niin kuin miten se ajaa sitten siihen kiertotalouden suuntaan. Mutta kyllä siellä on tosi isoja niin kuin, mahdollisuuksia vielä jokaisessa näissä stepissä. No, konkreettinen esimerkki kiertotaloudesta kaupungeissa on tietysti esimerkiksi tämän päivän ympäristö. Me ollaan Ullan kanssa Olympiastadionin selostamossa. Ja täällähän on tehty mittava kunnostustyö tuossa joku aika sitten ja on käytetty materiaalina esimerkiksi suomalaista puuta. Ja sitten rakennesuunnittelu on toteutettu niin, että se luo mahdollisuudet koko stadionin monimuotoiselle toiminnalle. Rakennusten uudelleenkäyttö onkin fiksua, koska se on usein sekä kustannustehokkaampaa että vähäpäästöisempää kuin vanhan purkaminen ja uuden rakentaminen. Toinen kiinnostava kohde, jossa uudelleen käyttöä on tehty, on Turun Kakola, joka on siis rakennushistoriallisesti merkittävä vanha vankila-alue, joka muuntautui kokonaan uudeksi kaupungin osaksi. Siellä on asumisen lisäksi kaikennäköistä muutakin toimintaa, eli palveluja, niin kuin hotelli, kahviloita, pienpanimo, luomuleipomo ja niin edelleen. No, monet kaupungit on keskittyneet juuri ilmastotavoitteisiin ja asettaneet välttämättömiä hiilineutraaliustavoitteita. Miten merkittävä kiertotalous on ilmastopäästöjen vähentämisen kannalta? No, kyllä se on ihan yksi elimellinen osa sitä, jos mietitään niin kuin uusiutuvaa energian lisäksi. Meillä on niin kuin sähköistettyä ja sitten niin kuin uusiutuvan energian tuotantoa, niin sitten tämä niin kuin kiertotalous siitä, että miten me saadaan tämä niin kuin pysäytettyä siinä niin kuin tavallaan se, tai saavutettua se hiilineutraalisuus. Mutta jos mietitään rakennettua ympäristöä ja niin kuin päästöjen näkökulmasta, niin noin 40% esimerkiksi Suomen energiankulutuksesta on rakennuksien ja noin 30% päästöistä, niin onhan sillä mieletön niin kuin vaikutus. Ja jos ottaa siitä pois nyt nimenomaan sitten sen, että tämä infra kuluttaa energiaa ja ajatellaan se päästöttömäksi, niin sitten me tullaan siihen niin kuin tavallaan materiaaliin, siihen, niin kuin, siihen puoleen. Ja siinä oikeastaan on ihan sama arvoketju, mitä mä tuossa aikaisemmin sanoin, että sehän on siinä, niin kuin, että jokaisessa vaiheessa meillä on se vaikutus vähentää. Ja mikä siitä, jos mietitään ihan siinä alkutuotannossa, niin siinä on se tosi iso osa siitä raaka-aineiden alkutuotteesta, just mennään siinä neitsellisten materiaaliin. Mm-hmm. Kun siinä on hyvin paljon maankäytön muutoksia, ja nämä vaikuttaa sitten niin kuin laajemmin ekosysteemeihin ja myös sitten hiilinieluihin ja tämän tyylisiin asioihin. Et mitä vähemmän me pystytään niin kuin ottamaan sieltä sitä neitsellistä, vaan saada se olemassa oleva luuppaamaan, niin senhän tietenkin vähäpäästöisempää se on.
Ja tässä se, niin kuin se kiertotalous pitäisi nähdä jokaisen näissä arvoketjunoissa. Pystytäänkö me käyttämään niin kuin, sitä kierrätettyä raaka-ainetta, että me ei mennäkään sinne? Pystytäänkö me niin kuin, käyttämään näitä tiloja, mitä meillä nyt tällä hetkellä on, niin hyödyntää uudelleen, niin kuin mun mielestä Kakola ja Olympiastadion siitä hyvät esimerkit. Sitten se tulee myös siihen työmaahan. Se on yleensä kiertotalous hyvin paikallista. Ihan siinä niin kuin työmaan rakentamisen aikana, miten pystytään siinä niin kuin hyödyntämään mahdollisimman lähellä olevia materiaaleja, organisoimaan se mahdollisimman hyvin. Ja sitten tietenkin ihan se loppupäässä, että me suunnitellaan sellaisia, mitkä sitten jossain vaiheessa pystytään purkaa ennallistamaan ja, tai niin kuin pistää uusiokäyttöön. Et se on niissä jokaisessa vaiheessa, meidän pitää niin kuin ajatella eri lailla. Ja se on se, että me päästäisiin siitä lineaarisesta ajattelusta enemmän siihen niin kuin kiertotalousajatteluun. Miten me saadaan tästä olemasta olevasta arvoa enemmän vielä toisella tavalla. Ja sitten se menee meidän niin kuin, ihan meidän niin kuin ajattelumalleihin, että tota niin, se ei synny itsestään tämä kiertotalous. Just näin. Ja kiertotaloudessahan ydinajatus on siinä, että käytetään sitä olemassa olevaa, käytetään olemassa olevia resursseja. Ja kiertotaloudella voidaan vähentää ilmastopäästöjä suunnittelemalla pitkäikäisiä rakennuksia, joilla tulee sitten vaikka käyttötarkoituksen muutoksen kautta monta elämää, jolloin se käyttöikä pitenee. Eli taloudellinen käyttöikä onkin usein se, joka tulee siellä vastaan, ei niinkään tekninen käyttöikä. Ja tämähän kuulostaa tosi hyvältä. Eli meillä on siis jo rakennuksia ja alueitakin, jotka on suunniteltu kiertotalous edellä. Tarkoittaako tämä nyt sitä, että ongelma on ratkaistu? No ei se ihan riitä vielä. Emme ole vielä siellä hiilineutraalisuudessa ja meillä on aika kova tavoite tässä nyt tämä kirja tässä niin kuin tuohon meidän tavoitteeseen. Että kyllähän tämä skaala pitää olla ihan toisenlainen. Että meillä on niin kuin pilottimaisia kohteita ja niin kuin alueita, mutta kyllähän se pitää saada niin kuin isompaan mittakaavaan jokaisella näillä arvoketjun palasella se ajattelumaailma toisenlaiseksi ja se vaatii yhteistyötä ja se tarvitsee tietoa. Eli digitaalisuus on tässä hyvin merkittävässä roolissa tässä, niin kuin, että me saadaan ymmärrystä siinä, että missä meillä on sitä materiaalia, mitä me voidaan hyödyntää, miten me pystytään sitä hyödyntämään. Ja toinen on sitten tämä yhteistyö. Ja kaupungithan tässä on nyt ihan niin kuin todella tärkeässä roolissa kaupungistumisen näkökulmasta vielä. Se tulee lisääntymään, kaupungit kasvaa ja kaupungissa yleensä sitten se infrarakentaminen ja se yksityisen ja julkisen yhteistyö niin kuin konkreettisesti tapahtuu. Että miten me saadaan siinä vaiheessa, kun me kaavoitetaan alueita, niin me saadaan siinä vaiheessa jo sitten niin kuin eri toimijat mukaan miettimään sitä, että miten se sitten tehdään ennakoiden jo niin, että me pystytään mahdollisimman hyvin käyttää sit kiertotalouden ratkaisuja. Ja siinähän on nimenomaan just se ajatus, että tee olemassa niin kuin tavallaan jatka, eli jonkun elinikää hyödynnä olemassa olevia. Ja sitten, että jos pitää rakentaa uutta, niin käytä siinä sitten jonkun muun kierrätysmateriaaleja. Kyllä. Niin, tällä hetkellä todella pieni osa maailmantaloudesta, alle 10% toimii kiertotalouden ehdoilla. Eli myös rakennetussa ympäristössä suuri osa rakennusten materiaalista tulee edelleen neitsellisistä lähteistä. Eli meillä on aika paljon tässä vielä tehtävää. Yksi haaste on siinä, kun me puretaan jotain olemassa olevaa vanhaa ja se purkumateriaali ei sitten ohjaudukaan sinne uudelleen käyttöön tai kierrätyksen kautta sitten vaikka takaisin sinne rakentamiseen. Ja tarkoittaa ehkä sitä, että siellä uudisrakentamisen puolella ei ole tietoa tarpeeksi, mitä niille purkumateriaaleille voidaan tehdä, miten niitä voidaan hyödyntää, paljonko niitä on tarjolla ja ylipäänsä, että paljonko on tarjolla sellaisia niin kuin, uusiomateriaaleista valmistettuja rakennustuotteita, että niitäkin voitaisiin sitten käyttää siinä. Ja näyttää ehkä siltä, että muissa Euroopan kaupungeissa ollaan jo hiukan pidemmällä tässä asiassa. Esimerkiksi Amsterdamissa, jossa sitten julkisen hankinnan keinoin on tuettu sitä kiertotalouden edistämistä. Miten me saataisiin tämmöinen muutos aikaa Suomessakin? No mä sanoisin, että julkista hankinnat on tietenkin yksi iso elementti, mutta kyllähän se sitten pikkuhiljaa tässä menee niin kuin se, sanoisin, että hiilineutraalisuustavoitteet on tässä yksi iso ajuri, mikä ohjaa sitä niin kuin toimintaa ja
rahoitusta. Mm. Että jos mietitään niin kuin taksonomiaa esimerkiksi, niin siellä on kuitenkin semmoisia niin kuin ohjaavia elementtejä siihen, mikä niin kuin alkaa liiketoiminnallisesti olla järkevää. Niin kuin sitä jätettä hyödyntää, ehkä puhutakaan enää jätteestä, vaan niin kuin materiaalista, että millaista materiaalia mun, mikä sen materiaalin arvo on ja miten mä voin sitten niin kuin tavallaan mun liiketoiminnan kautta luoda siitä jonkunlaista liiketoimintaa, mikä se sitten onkaan. Ja mä uskon, että se tulee enemmänkin niin kuin sitä kautta, sen nimenomaan sen liiketoiminnan kautta, että se alkaa olla kannattavaa. Että neitselliset materiaalit tulee kalliimmiksi ja meidän pitää hyödyntää niitä olemassa olevia. Mutta tässä on se just nimenomaan, että ei tiedetä, missä se on. Ja se, että koska se on saatavilla. Että rakentaminenkin on silleen, että se pitää olla juuri silloin, kun se nyt tarvitaan siinä rakentamisen vaiheessa. Ja tässä me tarvitaan sitä tietoa ja ennakointia. Ja myös totta kai niitä oikeasti ihan uusia palveluita ja tuotteita, mitä vielä meillä ei olekaan niin kuin tarjoamaan tähän niin kuin kiertotalouden puolelle ratkaisuja. Kyllä. No, tämä ajattelun muutos on ehkä yksi niistä suurimmista kysymyksistä. Eli meidän pitäisi keskittyä siihen, että miten me tehdään kiertotalouden ratkaisusta houkuttelevia yrityksille ja ihmisille. Ja kiertotaloushan voi näkyä kaupunkitilassa monellakin tavalla. Et onko niin, että kiertotalous ja rakennusten uudelleenkäyttö vaikuttaa siihen kaupunkitilan asuttavuuteen ja siihen, miten ihmiset kokee sen kaupunkitilan? No kyllä, varmasti se, että siihen tulee semmoista kerroksellisuutta ja semmoista niin kuin, tavallaan merkityksellisyyttä ja elämyksellisyyttä niihin tiloihin on eri lailla, kun se ei ole aina niin kuin uutta, vaan se rakentuu vanhan päälle. Mm. Ja se on varmasti sellainen. Ja se, mitä mä halusin, niin kuin, mitä me liian vähän tehdään, että me hyödynnetään, ei niin, että me puretaan ja tehdään rakennuksesta aina uusi, vaan se, että meillä on hirveästi, riippuen vuorokauden ajoissa, rakennuskantaa tyhjillään, että millä tavalla me pystyttäisiin optimoimaan sitä tilojen käyttöä ja hyödyntämään sitä eri lailla. Eli tämmöisiä yhteisöllisempiä tiloja. Ja mä uskon, että se yhteisöllisempi tila myös sitten tukisi sitä niin kuin tavallaan ihmisten viihtyvyyttä ja niin kuin löydettäisiin sitten eri laisille käyttäjille niin uudenlaista tilaa ja toimintaa. Eli saadaan mielenkiintoisia kaupunkitiloja, jossa se historia ja kerroksellisuus näkyy ja tavallaan ehkä myös semmoista paikan identiteettiä. Kyllä. Ja se viehättää ehkä myös tietyn tyyppisiä asukkaita, että asun tällaisessa korttelissa tai alueella, jossa on tämän ja tämän aikakauden rakennuksia. Ja sitten se voi olla sitä uuttakin joukossa. Ja ne muodostaa semmoisen niin kuin harmonisen kokonaisuuden silloin, kun se on onnistuneesti toteutettu. Kyllä. Ja sitten jos tähän tuo vielä niin kuin luonnon monimuotoisuuskysymykset, että miten me voidaan tulla se luonto lähemmästä rakennettua ympäristöä ja millä tavalla me voidaan myös muille eliökunnan jäsenille ja kasvillisuudelle tarjoa sitten niin kuin elinolosuhteita niin kuin siinä rakennetussa ympäristössä, niin se varmasti myös niin kuin lisää sitä viihtyvyyttä ja toisaalta myös sit tarjoaisi erilaisia mahdollisuuksia myös liiketoiminnallisesti, kun nämä tilat olisi niin kuin sitten mietitty niin, että siinä on tietynlainen tämmöinen biodiversiteettikompensaatiovaikutus vaikka. Hukkalämpö on yksi merkittävä ja ajankohtainen energiasäästöön liittyvä seikka. Mitä vaaditaan, jotta kaupungit voisivat ottaa hukkalämpöä käyttöön? Onko tämä utopia vai onko tämä laajempi mahdollisuus? No mä näen se kyllä mahdollisuutena. Mitä se vaatii on tietenkin se, että aika harvoin se hukkalämmön tuottaja, niin sanottu tuottaja ja sitten käyttäjä on sama yritysorganisaatio toimija, vaan se vaatii nimenomaan yhteistyötä ja suunnitelmallisuutta. Ja se vaatii myös, mitä mä oon tässä painottanut koko ajan, sitä digitaalisuutta. Se vaatii sitä tietoa ja se vaatii yhteissuunnittelua ja myös sitten niin kuin ehkä investointejakin yhdessä. Että tämmöistä niin kuin siinä usein tulee yksityisen ja julkisen välinen niin kuin, tai sitten yritykset mukana, niin kuin yritykset yhdessä sitten lähtevät tätä niin kuin miettimään, missä niin kuin toisen sitten niin kuin jostain prosessista tulee sitä hukkalämpöä ja toinen sitten pystyy sitä hyödyntämään. Nämä on kaupungeissa, mutta sitten myös niin kuin erilaisista teollisuuspuistokonsepteistahan tämmöiset nimenomaan on sitten. Et yhteistyötä ja dataa ja tietoa. Kiitos sulla. Ja niinhän se on, että tarvitaan vielä paljon työtä, että me päästään sellaisen aidosti kiertotalouden ehdoilla toimimaan yhteiskuntaan. Ja siirtyminen kohti kiertotaloutta voi tarkoittaa uusia mahdollisuuksia kaupungeille,
ratkaista niitä kaikkein hankalimpia yhteiskunnan ongelmia liittyen resurssien niukkuuteen ja ilmaston lämpenemiseen ja biodiversiteettikatoon ja näin. Se työ ei ole missään nimessä helppoa, mutta se on mahdollista ja välttämätöntä. Pinta on raapastu. Näin.